Nyt alkaa ruveta tarkenemaan suurin piirtein. No, lämmin ei luita rikoo, vai mitenkä se on. Mut jees, tässäpäs olisi hellepäivän herkkuleivät. Tämmöisiä. En mä nyt tiedä, onko nämä nyt niin herkkuleipiä, mutta kaipa ne varmaan ihan syötäviä on. Toimii. Kyllähän nämä on ihan herkkuleipiä, vaikka ovatkin itse tehtyjä. Galeilta lähtee kyllä peukku ylös. Ovat ihan yläpeukun arvoisia leipiä. Kyllä. Minäpä tässä jatkan heikkuleipien heikkuleipien tuhoamista. Ja sitten minä lähden tuolle kylille. Heti tähän viikon alkuun pienet näkäräiset. No, jospa nyt kumminkin ihan tropiikkia. Iskemätön purnukka. Ropiikkia. Joo, nytten video päättyy. Eikä se tämän kummempia. Hyvää maanantain jatkoa. Nautitaan lämmöstä.